Terve! Tehdään nyt vähän nopeammalla aikataululla video, mitä aluperin vähän piti tehdä, että ei nyt pitänyt ajokoneella tulla, mutta tää oli tuossa aika liki kotiin. Tehdään nyt yksi tämmönen video tässä. Joo, tosiaan oli villi huhu, että meikäläinen olisi potkassu tyhjää. En tiedä, mikä päähäpistö jollakin siitä tullut, mutta tämmönen jo osu korviin. Ajattelin sen sit oikeasti. Hengis ollaan. En oo jo ylös kolariin, että mistä se voisi niin lähteä liikenteeseen. En tiedä. Ja sit just, kun ei ollut videoita tullut, niin olisi tullut lopputili. No, ei päässyt sekään ennustus toteen. Laitapa vielä. Vielä, että meillä olisi vielä muutama kuukausi motolla jo ennen kuin tulee uudet motot tilalle. Aika paljon on saatu nyt taas rassailla menemään niitä sitäkin. Ei tunnu sellaista viikkoa olevan, että jotain kipuja olisi. Et kyllä se koittelee nyt loppuun kohden. Tässä työmaalla, niin oliko tässä... En ois mitannut, mitä tästä on ajomatkaa. Tuo. Ei se nyt varmaan 1,5 kilometristä kaukana. Kaukana on. Sopiva ajomatka. Täällä on kyllä toinen ajokone kaveri. Tuossa on tuulikaatoja, tuossa välissä ja kaikkea mahdollista. Ei mikään nopein aiheuttava tämä työmaa. Vihdoin viime tänne kipäin tarpeeksi manattiin, että ei tuu talvea tänne päin enää ollenkaan. Kyllä se sieltä sit vaan tuntuu tulevan. Tossa on nyt toi, ketä tuo ajokone, mikä meidän perässä normaalisti ajaa, niin se kävi nyt polkees vähän jälkiin. Muutamalla työmaalla, mitkä jo piti tuossa alkutalvesta ajaa, mutta oli niin pehmeetä, että ei edes kapulasiltaa pitkin päässyt menemään. Jos se nyt sit onnistus, kun vähän on tää maapohja jämähtänyt. Nyt kun tulee koko ajan lunta lisää, ei se jäädy se pohja, ellei sitä nyt käy vähän tamppailemaan. Ei oo onneksi paljon lumea noin puutetta.
tiedä kuinka kauan, kuinka monta päivää nää tässä on ollu. Ei nyt ilmeisesti kauheammat päivää, kun tässä on jo tullu kyllä. Millä helvetin vaan. Tullut kyllä lunta niinku tota ihan... Jeesus saatana. Ei. Ei jumalat. Niin lunta on kyllä tullut, et... Ja koko ajan näyttää tuleva lisää. Moto on jo tällä hetkellä, olisiko siinä sitten 75 kilsaa, mikä meikäläisellä tulee työmatkaan. En jaksanut nyt viikonlopuksi lähteä, vaikka nyt vois kyllä nyt hakkaamaankin mennä. Tuurikaveri vähän meinas, että se menis hakkaamaan tänään. Menee jo se yli tunti ajomatkaa, niin ei sit sen takia jaksanu sin lähtee. Hallitus teki hienon päätöksen turpeen osalta, se loppuu vissiin kuin lehmä häntä. Se touhu tästä maakolkasta. Fiksu veto vihreät. Kyllä tarttis se puolue hävittää tästä planeetalta vallan. Ohisalo ei osaa vastata kysymykseen, ei millään lailla. En tiedä mitä tästä hommasta niiden kanssa tulee, kun ei järje häivää missään, ei tietoa yhtään mistään. Olisi parempi, kun oli sitten 80, no tuskin nyt niin kauan elää. Tässä on nyt niin kauan vielä, pitäis täällä plantaa sillä sätkyttää menemään. Tarvii jo varmaan senkin takia alkaa miettiä jossain vaiheessa, mitäköhän sitä ison tekee. Todennäköisesti nää tullaan kyllä hankaloittaa nää hommat niin paljon. Marginaali osa saa tehdä näistä hommista jotain yksittäisiä puit kaadeilta sieltä sutelta tätä rataa. Ne mennään persettä sinne. On tästä kyllä uskomattoman iso hyöty tästä lumesta pelkästään muksuja jos ajattelee, niin mä tein itse omille muksuille, niin toi jääkiekko, tai no ei nyt mikään kaukaloa, mutta jäädytti jää takapihalle. Aika lailla välillä, kun aamusti herää, niin kyllä ne siellä voisi olla
siellä voisi olla tunti kaupalla. Se on ollut taas siinä mielessä ärsyttävät ilmat, kun viime viikonloppu oli plussakeli. Siinä oli vettä 3 senttiä jää päälle. Silloin ei päässyt lainkaan sen pelaamaan. Ja jos nyt sitten tämän viikonlopun aikana saisi pelailtua. Tuttu fraasi, mutta on tää taas outoa. Outoa tämä pilki kanssa. Tää pilkkii menemään. Täältä tulee täältä perältä 200 mottia koivuakin. Koivuakin. En sitä kyllä yhdessä nipusaatellut täältä, ajattelin, että seuraavaksi lyö sorviin tuohon pohjalle. Sorvi tukkii pohjalle ja sitten kahta nippua, kun tässä on tää lyhyt. Tai tässä on pitkää perä, jatkoperää laikaa. Saisi järkevästi ajettua sitä 3 metristä. Mun mielestä se kyllä kannattaisi. Kannattaisi näihin ottaa. Nopeuttaisi aika lailla näistä pitkistä ajomatkoista. 3:n ajamista. Koneet, mitkä nyt sit pitäis tulla. Uusi pyöräinen 1270 4-15 siellä kouralle. Mä en nyt muista mitä kaikkia lisävarusteet siinä piti olla, mutta ehkä mielenkiintoisin mitä mä siitä listasta luin, niin siinä on 4-pistevyöt. En tiedä voiko se pitää paikkas, mutta tuo ainakin siinä tilauslistassa, minkä mä näin, niin semmonen näytti lukevaa. En oo kyllä motos ennen nähny 4-pistevöitä, mutta tulee sit sekin nähty. Ei ne varmaan huonot kyllä oo. Ehkä ne sanotaan, että jos sellaiset on, niin ehkä ne voisi olla ajokoneessa paljon paremmat, kun tää nyt höykyttää paljon. Paljon enemmän mitä motoa. Sanotaan, että itses kun siihen köytät, niin kyllä se aika huonoa maastoa ollettua. Tai no ei se kyllä pois lähde mihinkään, kyllä penkki lähtee selvettiin ennenpäin. Joo, se 4-15 koura, niin se on aika mielenkiintoinen, millain eroako se sitten tuosta vanhasta kourasta, minkä verran. Olis tarvinnut laittaa sorvitukit tuohon. Reunatappeja, mutta koitetaan, jos vähän saisi vielä korkeutta. Ei tarvitsisi terveisiä sit ajalta, että Jumala selätä. Sekin tulee mukaan sieltä. Yksi kourallinen, kun vielä menisi.
jos sitä sit alkaisi olla kuorma täällä. En nyt viitte tehdä videoa tosta tuo ajomatkasta tuon varastoon. Mä voisin napauttaa kamera uudestaan päälle. Pääsen varastolle. Ei perkele. Jäässäkin on nää satana puuttää. Tästä vähän suorempaa kohtaa. Ei, ne perkelee pysy. No, haistakoon vittu sit tämäkin. Joo. No, koitetaan nyt tuohon toiseen puolelle, jos siihen menisi muutama paksu. Pitäisikö ne kääntää tosta? Toista päiä. Taiteilis vähän nyt vielä. Mahtaisikohan tuohon pysyä? Sitten tuolta noin vielä. Ei ne on satana kuikin. No, eiköhän sitä siinä. Siinä mahda olla. Joo. Jatketaan video varastoon. No niin, aletaan. Lähestyy varastoa pikkuhiljaa. Siellä se toinen ajokone odottaa ajajaa. Kyllä tääkin olisi pirun hyvä polku ajella, jos se olisi noita etuteloja kyllä. Aika paljon hakkauttaa kyllä. Mut minkäs teet, kun koneet on tämmösiä mörssäreitä pakko pitää. Ei siinä sit mikään ole. Muutama kapula vielä sai matkavarret, mitkä oli tippunut. Sai kyytiin, kyllä sen aika. Aika mällin, niin se kyydis tuli. Vaikkei meinannu aluks millään pysyä. Tossa on tuo firma vanhin kone. Siinä oliko siinä 18 000 tuntia, mitä siinä mahtoo. Ei kauhean herkku ajettava enää sen verran. Alkaa väliä olevan joka paikassa. Tätä alkaisi purkaa, ettei ne kaikki tipu syliin.
tiedä, olisiko se tämän kuorman jälkeen. Melkein voisi olla päivä täynnä. Ei tunnu mikään luonaa, vaikka niin on. Tiedä, onko parempi, että lähtee kotiin päin. Se hyvä varastopaikka. Ei nyt ihan heti pitäisi ahdastua. Todennäköisesti sitä kyllä liikkuu ihan. Ihan hyvin sitä puutakin. Tästä ei kauhean paljon päiväksi valmiiksi kerralla saa. Vaikka kahdella ajokoneella ajaisikin. Vastua survi. Kierrättiin moto kanssa tuossa viime viikolla, niin kierrältiin pieniä tuulikaatopaikkoja, että oli muutamasta motista, olisiko siitä 100 mottia ollut isoimmassa palasessa. Aika haiskelu ajokoneen kanssa nekin. Nekin kuitenkin ajomatkat oli pitkiä, että sä sait ne kerättyä. Vähän oli semmoista hohojaa touhua. No, tuli nekin sit tehty. Mä en tiedä mikä se supergrippi koura, niin mä tykkäsin siitä paljon enemmän silloin, kun itse ajokoneet valla ajoin, niin jollain tavalla se tuntui, että se meni niin kuin ehkä puuhun jollain tavalla paremmin. Vai onko se sit vaan, että on ajanut niin vähän, että ei se satana siitä kelloikin. Kauhean huonosti. Se vaan tuntuu uppoava tuohon kuormatilaan toi. Koura välillä. Oikas noita puita sillä hyvin. Vois oikasta. Ja millaisia kouria muut käyttelee. Oh, sit se on tietysti
toinen tykkää äiti toinen toisesta tyttärestä. Ja toinen tyttärestä. Ja kolmas molemmista. Aika kovaa tää puu. Nyt kun on... No ei tää nyt tällä hetkellä on varmaan kun se 7 astetta pakkasta. Ihan hyvin kolisee. Kolisee toi siis vasta kun... Vähänkin tiputtaa. Tiputtaa korkeamman. Kiva kolina kuuluu. Taas tuo sorvi. Täällä ei sorvea vielä. Sorve ei vielä taida ollakaan missään. No, jätetään sen. Siihen. Joo. Tää oli nyt tämmönen. Tällä kertaa jatketaan.